Jaa, kello on jo vähän vartin yli 8 ja pari tunnin päästä pitäisi olla jo tuolla jääkolfia pelaamassa. Flunssainen olo. Sekin on, että kaikki kyllä. No niin, nyt on puoli tuntia aikaa jääkolfkisa alkuun ja keli näyttää tosi hyvältä. Ja näissä varusteissa sitten lähdetään pelaa golfia täällä Lapissa. Pakkasta on kaiken kaikkiaan noin 13-14 astetta, että saa nähdä miten lyönti kulkee. Niin tietenkin pitää hakea kirkkaan punaisia palloja, että tuolta lumen ja jään seasta sitten pallot löytää. Jos sattuu käymään, niitä ei mene ihan väylälle pallot. Ja siinä nyt on. Saa nähdä, riittääkö kolme palloa vai meneekö ne jo ensimmäisellä väylällä hukkaan. Ja tässä on tämä pelipaikka ja siellä miehet jo. Yhteistartti on kello 10, 5 minuuttia aikaa. Ja 12 henkilöä, neljä ryhmää lähtee pelaamaan. Täällä jännitys tiivistyy Rovaniemellä Kemijoen jäällä. No niin. Tässä saavutaan ensimmäiselle tiivospaikalle ja meillä lähtee par 3 vitosväylä ja matkaa 120 metriä tonne lipulle, ei ihan tuonne tornille, savupiipulle asti. Ja Hilli Jukka pelaa mun kanssa ja sitten tuolta jostakin tulee Nivaan Jyrki. Jyrki on sitten ensimmäisenä. Kuka aloittaa? Jukka aloittaa. Jukka aloittaa, mutta se on hyvä, että se saa näyttää vähän mallia, koska minä haluan sinulle voittaa. Jukka tuli vähän putkisten ilmoittaa, kun mä en laske, että Jörtsi voittaa lyöntipelissä, mutta Janne on varmaan... Janne on toinen. Janne perkeä. Janne toinen putki. Janne on varmaan kakkos. Todella hieno. Keskellä vaan. Kyllä on ollut makeetta. Seiska vaaralla ollaan ja Jukalta mainio sitten. 11. Joo, 11 ja Jyrki vaan sama. No niin, eka ysi on pelattu. Mitkä fiilikset? Hyvä fiilis. Täs Jukka. Hyvä fiilis. Hyvä. Pisteitä vähän. Kovalla sykkeellä ilon kautta. Ja yksi tota katastrofi on vasta tullut, että par vitonen oli tuota Jyrkin kanssa aika huono, mutta tällä kierroksella on parannettu. Asko YouTube Alane keskittyy lyöntiin. Katsotaan mitä kestää tämä kuvaamisen paine. Hieno lyönti. Hyvin kestää. On kisa, niin en kuvaa enää toistamisessa. Se vaikuttaa tällä tavalla. Jyrki chippas oikein onnistuneesti, että siitä vielä paariin mahdollisuus. Ne lumiset jäiset screenit tietenkin on tuo oma haasteena. Tullirulla. Keli ei parempi voisi olla ja neljä väylää vielä jäljellä ja kisa on tiukka. Vaikeuksia valitettiin. On nää tälle. Kun on tatti.
No niin. Siinä oli se 4 tunnin rypistys ja 18 reikää jääkolppia. 36 pokipistettä ja 101 lyöntiä, eli säädettävän tasoitukseen meni. Katsotaan tuossa tulilla, että miten se loppujen lopuksi kävi näiden kilpakumppanien kanssa. Sitten 4-2-5.